Kesällä 2025 joukko nuoria infraosaajia liittyi Oteranin Senioranssiin tiimiin. Tässä heidän kokemuksensa. Kausityöntekijämme suosittelevat meitä työpaikkana erittäin vahvasti. Meille on tärkeää, että jokainen työntekijämme saa ja voi tuntea itsensä ylpeästi oteranilaiseksi. Työyhteisön ilmapiirin parhaat puolet kiteytyivät sanoihin kannustava, rento ja osaamisen kehittämistä tukeva. Hyvässä porukassa on helppo kehittää omaa ammattitaitoa. Kesä toi mukanaan tärkeitä taitoja ja kokemuksia tulevaisuuden infraosaajia varten. Kesävahvistuksemme. Mikä oli parasta työkokemuksessanne Oteranilla? Kesätyö meillä on enemmän kuin lyhytaikainen työsuhde. Se on kokemus, joka kantaa tulevaan.